must be some kind of way out of here, said the joker to the thief. There's too much confusion, I can't get no relief. Businessman there, drink my wine. Plowman, dig my earth. None will level on the mine. Nobody of it is worth. Hey, hey. No reason to get excited. The thief be kindly spoke. There are many here among us who feel that life is but a joke. But you and I, we've been through that, and this is not our fate. So let us start talking falsely now. The hour's getting late. Hey! Hoi hoi hoi. Ai jumalauta, se mies soittaa kitaraa. Se oli Jimi Hendrix, All Along the Watchtower. Kuulostaa aina niin saatana hyvältä. Mut jumalauta, Aapo Nurmeet. Sonni Makkonen. Toivottamassa kaikille kuulijoille hyvää itsenäisyyspäivää. Helvetin hyvää itsenäisyyspäivää. Mun on ihan pakko sanoa nyt tähän alkuun, ettei tää unohdu. Kiitos. 39-45. Mä veikkaan, että se ei tämän lähetyksen aikana tule todellakaan unohtua. Niin mäkin veikkaan, mutta mä ajattelin, että mä sanon se kuitenkin tähän alkuun. Mitä 2013 on ollut helvetin hieno vuosi? Ihan yhtä paska kuin kaikki ne muut vuodet, paitsi ehkä vuodet 39-45 oli vähän erilaisia. Ne oli hyvin vuosia. Silloin miehet oli miehiä ja... Miehet oli miehiä ja naiset, no niitä hakattiin vaan. Niin, ja nationalismi pinnassa. Paremmin kuin koskaan. Mutta jumalauta, meillä on todellisten akateemikkojen juhlapäivä käsillä. Kyllä, joo. Itsenäisyyspäivähän on juuri sitä, akateemikkojen juhla. Elikkä silloin saa rauhassa rakastaa maatansa kotona siniristi kynttilän palaessa ikkunalaudalla. Kyllä, kyllä. Tänä vuonna jengi tosin juhlii Tampereella jossain helvetin, mikä se on, musiikkitalo. Joo. Sitä mä oon kelannut, että lähteekö ne vitun runkkarit tuosta... Kuitenkin taksilla, presidentinlinnan. Siis presidentinlinnan liepeiltä nämä saatanan
kettutytöt sit sinne niinku tekee sitä, että älkää menkö tonne. No voi olla, en mä usko, että niillä on rahaa ainakaan junaa. Mut sikäli nerokas... Tai ehkä juna käyttämänäkin voi olla jollain tavalla helvetin väärin. En aina ole ihan varma niitä moraalisista. Tuho Otsoni. Jotain helvetin kerrasta se yleensä tuho. Mutta siis tänä vuonnahan on rekrytoitu Paleface totta kai tähän jonkun asteiseksi juhlavastaavaksi, tai jollekin puolelle ainakin. Okei. Niin mä veikkaan, että lasten puolelle ehkä. Sillä on ehkä saatu niinku tää vasenkin laita kunnioittamaan tätä pyhää juhlaa. Joo, tää oli ihan uusi tieto Sonnille, että Paleface on otettu tämmöiseen duuniin. Kyllä, ja siis toisaalta sen lisäksi, että Paleface hoitaa oman tonttinsa, niin me päätimme tehdä ensimmäisen todellisen lähetyksen. Kyllä, joo. Saimme vihdoin studion kuntoon. Kyllä, tätä on odotettu. Muutama testilähetys on tehty ja ne on laitettu bittiavaruuteen, mutta tämä on nyt ensimmäinen virallinen official. Ne voidaan myydä sitten eBayssä joskus kovaa hintaa. Nimmareilla. Se oli vappuspesiaali ja mä en muista mikä se toinen oli. Mut siis... No se oli varmaan myös vappuspesiaali. No, niin, se oli 2 viikkoa myöhemmin. Todennäköisesti juhannuksen jälkeinen vappuspesiaali. Kyllä, joo. Silloin kun alkoi muistamaan sitä, että miten kaikki kävikään. Kyllä, ja siitähän on jo aikaa, jos nyt edetään kuitenkin itsenäisyyspäivän aattoon. Mutta meillä on hieno lähetys tänään tulossa. Kyllä, meillä on erittäin hieno lähetys tänään tulossa. Käytiin muun muassa Patja-esittelyssä. Kyllä, se oli hämmentävää. Ja siellä on markkinoinnin uusi muoto. Käydään se läpi. Mä kävin Tallinnassa piipahtamassa, tein pikku reportaasin sieltä. Joo, mä ymmärsin, että sä olit vittuuntunut VR:n toimintaan, että sä lähdit sinne. Mä lähdin testaamaan paikallisen vaihtoehdon. Joo, ja sitten me ollaan lähdetty hakemaan töitä. Työhakemukset on tähän aikaan vuodesta myös, koska on ollut paljon irtisanomisia viime aikoina. Kyllä, Suomi on kriisissä. Kyllä, ja miettii sitä, että tässähän näin itsekin saattaa joutua hakemaan toisen työpaikan. Kyllä. Koska eihän duunarin rahkeet tai duunarin palkkapussi ja se kaikki tekeminen eivät aina kohtaa, joten tehdään paria työtä, katsotaan jos saadaan jotain. Ja tämä progressiivinen verotus, perkele. Kyllä, ja ravintoloissa me käydään, niin kuin varmaan tänäänkin. Kyllä joo, ja meillä on sitten tietenkin ravintola-arvostelu itse asiassa tällä kertaa Vantaalta. Sokos Hotel Vantaa. Tämä oli hieno keikka, kun käytiin kääntymässä. Kyllä, ja ehkä voidaan paljastaa jo tässä, että artisti vieraana Vantaan hotellissa oli Tulitukka Tommi Läntinen. Oli. Ai. Se on Sonnin ensimmäinen valinta aina karaokessa, syvälle sydämessä. Joo, ja myös jokaisiin polttareihin huudatetaan Kevät ja minä -kappale. Kyllä. Knuutila terveisiä. Knuutila varmaan kuuntelee tätä. Uskoisin, koska eihän kukaan tätä spektaakkelia jätä väliin. Kyllä. Mutta ennen kaikkea laitetaan paletti käyntiin. Coming
Lingreys on Fire. Jumalauta, se on tulta ja tulikiveä, kun Lingray laulaa. Hieno tykki. Erittäin hieno. Veronpalautukset tuli. Veronpalautukset on hyvin tärkeä osa itsenäisyyspäivää. Ja varmasti monen nissukan ruokaympyrää. Kyllä, sitä varsinkin. Ja mikä olisi parempi tapa käyttää ne veronpalautukset? Koostaa sänky. Kyllä, tai patja, tai kummatkin. Niin. Ja itse asiassa sen patjan perässähän me lähdettiin. Patjan perään me lähdettiin todellakin. Yhtäkkiä postista tuli pari lappua, missä oli ennen kaikkea, siinä luki isolla, illalliskutsu 2. Ja mikäs laittaisi tämmöisen opiskelijan veren kiehumaan kuin illalliskutsu 2, ilmainen illalliskutsu. Kyllä, näkee se oli saanut kovin monen muunkin veren kiehumaan, koska raahoudumme paikalle, luksus, lounas, ravintola, mikä helmi se nyt oli. Joo, se taisi olla niin sanottu työpaikkaravintola. Moni kutsuisi näin, mutta illalliskutsu kuitenkin. Illalliskutsu kuitenkin, joo. Ja saattaa olla, että aika harvaan päässyt illalliselle tähän paikkaan. En usko, että hirveän moni siellä illallisella käy. Ja eniten ehkä just pikkusen siinä haittaisi se, että näillä marmoripöydillä ei ollut ollenkaan valkoisia liinoja, mikä mun mielestä illalliskutsuihin kuuluu. Mutta annetaan nyt anteeksi Riedlingille tämä. Nimenomaan, mutta buffetti oli katettu sinne kuitenkin. Buffetti oli katettu, kyllä. Ja siellä oli noin 20 hyvin vaivaantunutta eri yhteiskuntaluokkien edustajaa paikalla. No mä sanoisin, että ne ei niinkään ollut eri yhteiskuntaluokista, vaan aika samaa kauraa siellä näytti olevan. No mä taas näin sen silleen, että ensin siinä oli tietysti me ja Bissekassi. Raahauduimme ensimmäiseen pöytään. Sitten siinä oli pari mummua. Joo, siinä oli pari vanhempaa henkilöä. Ja sitten oli tämmöinen jonkunnäköinen rokkaripariskunta, mikä koitti vähän pondata siinä leipäjonossa sitten. Joo. Eli tilaisuus alkoi sillä tietysti, että geelitukkainen herrasmies sanoo, että ilman muuta pidemmittä puhetta, tuolla on ruokaa, nauttikaa siitä. Erittäin kireä slim fit, tämmöinen kauluspaita, purppuravärinen kauluspaita. Kyllä siinä oli mennyt useampi tovit Ressmanilla, että on löytynyt oikeat releet tähän hommaan. Kyllä. Mutta veikkaan, että tietysti markkinointijohtaja on tässä tapauksessa auttanut häntä valinnoissa. Varmasti. Uskon, että Riedlingillä tämä tyyli ei ole mikään vapaa, vaan hyvin. Ei missään nimessä, koska puhutaan kuitenkin luksustuotteista ennen kaikkea. Kyllä, sveitsiläisestä. Mutta tosiaan siinä on semmoinen bikerin näköinen jätkä ja semmoinen elähtäneen näköinen tarkkisprinsessa meidän takana leipäjonossa, ja siinä vaiheessa alkoi tulemaan pientä bondausyritystä, koska tilanne oli niin helvetin vaivaantunut ihan jokaiselle ihmiselle. Parasta oli, että siellä ei ollut minkään näköistä. Siis mä odotin, että siellä oli jonkunnäköistä yritetty rakentaa jonkunnäköistä tunnelmaa. Mutta eroteltu ihmisen omiin loosseihin, että niitä pääsee jossain vaiheessa sitten tulittamaan. Joo, mutta siis kaikki oli tämmöisessä tosi kaikuvassa hiljaisessa tilassa, missä vaan pelkästään taustalla kuuluu semmoinen pieni tämmöisiä vesitippoja tippuu koko ajan. Siitä tuli tosi vaivaaton olla. Kyllä, ja välillä tölkki narahtaa. Joo, välillä tölkki narahtaa. Ja siinä vaiheessa, kun mies sai sitten tämän loistavan ohjelmansa käyntiin, niin se oli pari kaveria, jotka oli tullut ehkä vähän jälkijunassa. Joo, mä huomasin siinä jossain vaiheessa, kun olutta avasin ja katsoin ylöspäin, että meidän siellä ovella oli 2 tummaa herrasmiestä pukeutunut aivan ykkösvaatteisiin. Ja ilmoitin tästä sitten tälle markkinointi-isännälle, joka kävi sitten avaamassa tietenkin herrasmiehelle, jotka nyt tietenkään ei yhtään sanaa suomea puhunut, mutta markkinointipäällikkö sujuvalla, fluentilla englannilla selitti sitten heille, että ei teidän tarvinnut välttämättä mitään muuta tehdä kuin syödä ja sen jälkeen voitte lähteä. Se oli helvetin hyvä, koska kumpikaan näistä sutenööreistä ei puhunut sitä englantiakaan. Ei oikeastaan. Ne vaan viittoi siinä pöydän suuntaan, että voidaan käydä vetämässä mämmit sieltä käkättimeen. Kyllä, helvetin hienot kengät oli toisella miehellä. Valkoiset puukengät. Ja toisaalta käytöstavatkin oli kohdallaan, koska siinä vaiheessa, kun Patja oli pöydällä ja hän puhui sitten kauniisti, niin sanoi, että jätkät, hei, te ei tarvi olla täällä, mutta molemmat istu kuin tatit siinä. Kuunteli koko litanian loppuun.
Kyllä. Mutta siihen on tietysti syynsä, minkä takia se koko litania kuunneltiin loppuun. Mutta ei mene ihan vielä siihen. Ei mene ihan vielä siihen, joo. Elikkä kaveri aloitti sen länkytyksen, ja se oli helvetin puuduttavaa. Siitä puuttui kaikki semmoinen palo, mikä markkinointimiehen pitäisi olla. Joo, se ei oikeastaan, mä odotin koko ajan sitä, että se olisi paljon hyökkäävämpää. Se olisi jotain semmoista, että siinä tullaan pöytään, aletaan niinku paukottaa, että hei kaverit, mitä se... Kunnon ahdistumista. Joo. Siis silleen, että sun on vaikea enää sanoa, että ei. Että se tulee huono olo itsellesi, jos se kieltää. En mä tarvitse patiaa, se maksaa varmaan helvetisti. Mihin hän sitten lähtikin tietysti. Joo, se oli ehkä parhaimpi. Mikä se sanoi sen alkuhinnaksi? No se lähti siitä, että jos sä maksat 2 tonnia autosta, niin se ei ole paljon. No se ei ole paljon. Mutta jos sä maksat 2 tonnia patiasta, niin se tuntuu tosi paljon. No se tuntuu isolta rahalta. Tässä vaiheessa koko saatanan kärpäslauma nyökytteli päätään siellä. On kyllä paljon tuo 2000 euroa patiasta. Kyllä, mutta tähän heti kaveri paikkas perään, että senpä takia Reelingin patiat maksavat vain 1200 euroa. Kyllä. Olen nerokas silleen, että vittu kun niinku hintaa pitää ensin alkaa veivaa sieltä jostain. Sitä ei voi vaan sanoa tiskiin. Joo, ja mua ihmetytti ylipäätään, niinku, mistä tämä summa oli. Oliko tämä jollain tavalla, tai jotenkin tämmöisessä, kun sä meet tämmöiseen tilanteeseen, niin sä ajattelet, että ne on kauhean mietittyjä tilanteita jotenkin, että siellä on semmoinen 15-henkinen psykologiryhmä, joka kelailee tätä, että milläköhän numeroilla me lähdetään liikenteeseen. Mutta kyllä muuhun ainakin tuli semmoinen tunne, että tämä jätkä vetää ihan hatusta kaiken. No joo, kyllä. Että olisi kun kaveri olisi niinku tavuviivojen kanssa ja jokainen kirjoitusvirhe mukaan lukien vetänyt se helvetin opetusmateriaali, mikä siinä on jossain vaiheessa jaettu. Kyllä. Olisi kiva itse asiassa päästä nyt, jos tulisi toinen kutsu, käydä tsekkaa, että onko se täysin samanlainen. Niin, tai sitten jos nämä meidän työpaikkahakemukset natsaa, niin parhaassa tapauksessa päästä katsomaan sitä sisältäpäin. Kyllä, parhaalla tapauksessa me ollaan kohta myymässä näitä Reelingin patioita. Mutta tosiaan tilaisuus soljui sitten eteenpäin. 1200 patiosta ei ollut enää paljon, kun sä olit ensin kellosta 2 tonnia siinä. Kyllä, joku olisi voinut hilaa sen hinnan paljon korkeammaksi vielä siinä alussa. Kyllä, ja koska hän selvästi aisti, että täällä on tosi hyvä jengi nyt tänään koolla, hyvä buuki, hyvä tuli päällä, niin hinta tippuu yhtäkkiä 800, jos päätöksen tekee just tässä ja just nyt. Kyllä, joo. Ja kuulemma kaupan päälle sai sitten siihen vielä tämmöisen Reelingin jonkunnäköisen sertifikaation, että tämä on oikeasti Reelingin patja. Totta kai sehän aitoustodistus seinällä kuuluu jokaiseen makuuhuoneeseen. Kyllä, ristin paikalle. Mutta itse asiassa meidän on nyt unohtaa tässä vaiheessa, että sehän tarjottiin myös merinovillasta tehtyä päiväpeittoa, missä on hirven kuva. Aivan, tämä unohdin. Siis se oli Lappihenkinen. Lappihenkinen nimenomaan. Joo, tämän sanon muista Lappihenkinen. Mä en ihan varma, millä tavalla Lappihenkisyys liittyi siihen. Mutta... Niin, ja millä tavalla Lappi liittyy itävaltalaiseen patjavalmistajaan. En osaa sanoa, kyllä. Se oli helvetin hämmentävää. Mutta siinä vaiheessa... Ehkä siinä voi olla jonkunnäköinen tämmöinen vanha natsihistoria. Niin, koska nehän satsas laatuun. Joo, ja Lappi. Ja eikö ne polttanut Lapin? Kyllä ne tömäytti sen tuossa lähtiessä. Mutta tosiaan, siis tilaisuus oli jo sitten ohi siinä, ja se jossain vaiheessa kiinnitti huomionsa pariskuntaa. Pari dorkaa sihauttelemassa kaljatölkkejä, siellä ei selkeästi ole kohdeyleisö. Siinä on pari mummoa, jotka eivät varmasti osta mitään, koska niinku ollaan vaan sen tiukan markan aiheuttaman ruuan perässä. Ne oli syömässä siellä. Ja sitten taas nämä mustat miehet, niin vaikka on helvetimoista laagerikenkää jalassa, niin tuskin hekään olivat ostoaikeissa. Mä epäilen, että kukaan siinä ostoaikeessa loppujen lopuksi. Ja sen takia sitä odottikin, että se olisi ollut enemmän semmoista se tilanne. Mutta se nimenomaan kiinnitti huomioon semmoiseen pariskuntaan, mikä nyökytteli sen helvetin lupaavasti. Ja G-tukka kelasi vittu, että tänään syödään lapset. Joo. Mutta tilaisuus meni ohi sitten ja oli, että niin ja tosiaan tuli luvattua tai yllätyslahja. Tässä vaiheessa vielä toivoili hänen sisällä. Joo. Ja silloinhan siinä ilmoitus, tässä kutsussahan lukee, että miehelle on luvassa lahja. Miehelle monitoimiveitsi. Monitoimiveitsi, aivan. Ja naisille yllätyslahja. Kyllä. Joo. Ja siinä vaiheessa, kun sitten tietysti lähdettiin sankoin joukoin lunastamaan näitä, ensin hän kysyi, että nyt voi jättää tarjouksia. Joo. Silloin kaikki katteli kiusaantuneesti sitä pöytää siinä. Joo. Me vedettiin kaljanpohjat naamariin. Itse avasin kaljan, tai ehkä vedin loppuun jonkun näistä. Joo. Nimenomaan. Ja sitten taas, kun hän ilmoitti, että no nyt voi tuolla lunastaa näitä lahjoja sitten siinä samalla, niin kaikki tehtiin semmoinen siisti jono sinne. Kyllä, joo. Ja sieltähän meille tarttui tämmöiset Ridekin monitoimiveitset. Joo. Veikkaisin, että työnjäljestä päätellen valmistusmaana on Kiina tai... Kiina, mä sanon sen. Mun mielestä mä siinä jossain vaiheessa luin, että Kiina, made in China, siellä taitaa lukea. Joo. Mä tein semmoisen virheen tässä näin, vaikka päätin välittömästi passata tämän
eteenpäin, Joo. niin menin avaamaan tämän saha-osion tästä linkkuveitsestä. Joo. Ja tämä perkelee linkkuhan ei nyt enää mene tänne takaisin. Että pitää nyt sitten selvitellä. Kiitos Riedling. Selvitellä sitä, että miten tämä saadaan postitettua. Joo, ja mua jäi itse asiassa ihmetyttää tästä koko veitsestä. Se oli sen toisen puolen toinen vasemmalta oleva ja härpäke, itse joka on asiassa täysin todella omituinen. Jokainen taitaa tietää sen, koska jokaisessa sveitsiläisessä linkkuveitsessä, mistä tämäkin kapistus on kopio, niin löytyy semmoinen helvetin hämmentävä rautatikku, missä on päässä semmoinen reikä. Joo, siis se on todella omituinen. Ja itse asiassa tästä voitaisiin perustaa pieni kuuntelijakilpailu. Eli kertokaa meille, minkä helvetin takia jokaisen linkkuveitseen pitää laittaa rautatappi, missä on reikä päässä. Ja Sonni voi tässä pikkusen avata, että se ei ole helvetti neula. Jos se on neula, niin mitä sä saat sen saatana koko linkkuveitsen siitä reiästä läpi? Koska se neulahan se pitää saada se lanka jotenkin siitä reiästä läpi, joka tehdään. Se ei onnistu, koska tuo koko vitun linkkuveitse pitäisi mennä siitä läpi. Ja sitten siinä pitäisi käyttää pikkusormen paksusta lankaa. Joo. Joten se nyt ei ole. Mutta jos joku todellakin tietää, mikä se on, niin ilman muuta rakentavia arvauksia, tietoa, mitä ikinä. Ja voittaja saa yllättäen sitten lahjaksi hienon Ridekin logolla varustetun linkkuveitsen. Joo. Mut haluatko vielä miettiä sitä, että mitä ne naiset sai? No, naisille siis tosiaan luvattiin yllätyslahja tässä itse kutsussa, mutta sitten kun paikalle mentiin, niin sitten tietenkin paljastui tämä yllätyslahja, mikä oli niinkin eksoottinen kuin olikohan se puhelinpussi tai puhelinpussi, joka ei ollut valmistettu mistään laatumateriaalista. En usko, että oli, en tiedä materiaalia, mutta sitten siinä kävi niin, että kun siinä jonossa odoteltiin, niin eräs lady tuli sitten tämän geelitukan eteen siihen ja katteli sitä kamerapussia ja samaan aikaan hienoa monitoimityökalua. Kyllä. Ja tuli siihen tulokseen, että kamerapussi on aika naurettava lahja tuohon monitoimityökaluun verrattuna ja kysyi, että saisinko tämmöisen monitoimityökalun. No tämä geelitukka oikeasti vaivaantui aika pahasti siitä. Ja sanoi, ensimmäistä kertaa? Joo, ja sanoi, että ei, että nämä on vaan pelkästään miehille. Slim and weak, you got the teeth of the hide.
Mark Bolan ja T-Rex. Se laittaa aina hytkymään ihanalla tavalla. Get it on, bang a gong. Kuulostaa saatanan hyvältä. Se on. Se on ihanaa. Mutta tosiaan, Joo. mä kävin tuossa Tallinnassa vähän vakoilemassa käytännössä, miten paikallinen VR toimii. Joo, mä ymmärsin, että sä olet vittuuntunut tähän VR joka syksyiseen sekoiluun. Jotenkin tuntuu, että aina kun lehdet alkaa tippua puista, niin VR alkaa mennä päin helvettiä. Joo, jos ei ne mitään muuta keksi, niin mennään lakkoon. Joo, jotain saatanaa joka kerta. Ja siis hienoa mun mielestä on se VR:llä, että jos sä nyt oot ollut jonkunnäköisessä junassa vaikka Espoosta Helsinkiin, joka pitäisi kestää inhimilliset 17 minuuttia, ja siinä meneekin vaikka tunti 12 minuuttia. Inhimillisesti tunti 12 minuuttia. Inhimillisesti tunti 12 minuuttia. Niin VR voi aina sanoa, että esimerkiksi ne ei todellakaan palauta mitään rahesit, koska hei, sähän pääsit perille. Niin, tai maksaa mun 2 viikkoa vanhaa junasakkoa, mikä on vitun kohtuullista. Kyllä. Totta hei, mun mielestä se on aina hyvä argumentti, että hei, sä pääsit perille. Mä oon alkanut miettiä sitä, että minkä takia ne ei suoraan saatana näissä lippuautomaateissa myy. Miksi ne myy lippuja? Miksi ne myy vaikka sandaaleja? Kyllähän sä nyt vittu niilläkin pääset perille, mutta vähän vittumaiseksi se menee. Nimenomaan. Mutta hienoa, että sä lähdit Tallinnaan. Mä lähdin testaamaan Tallinnaan vähän niin kuin hakeutumaan perille, kerran VR:lle ei välttämättä pääse. Kyllä, ja siis mä pääsen perille Lindalainilla, mikä vie aina paikasta A paikkaan B niin, että tässä on sinulle vielä keskiolut kylkeä, ja kenellekään pahamakku suuhun. Joo, kyllä. Matkustin sinne ja siinä sitten alettiin Folken kiertuemanageri Pepe Varran kanssa nakuttamaan naulaa päähän. Ja Joo. Yleensä tavalliset turistillehan on mukava nähdä Tallinnaa ylipäätään. Joo, mutta varsinkin vanhaa kaupunkia. Se on hieno, se on talvisin hieno. Se on hieno, kaunis. Ja loppusyksystä myös. Kaunis. Niin siinä sitten päätettiin, että tehdään jotain uutta ja me lähdettiin uudelle baarialueelle. Joo. Mistä on kuullut juttua vähän tämmöisenä käytännössä Tallinnan kalliona tai jotain. Uusi hipsterityyppinen paikka. Joo, tämmöinen Punavuori-Kallio-akseli-meininki. Kyllä. Joo. Ja sinne mentiin sitten muutaman kuppilan kautta ja aika hyvässä tanassa jo valmiiksi. Joo. Ja jossain vaiheessa paikallinen loistava Saku Original alkoi jo vähän tökkimään ruokatorvessa. Ja tuli semmoinen hetki, että nyt on pakko lähteä helvettiin täältä, että mennään nukkumaan jonkun pikaruokalan kautta. Lähdimme matkaan siitä sitten, ja Nokian Ovimäpsit ohjasti meitä ihan päin vittua siinä vaiheessa. Kuten Yhdysvalloissa ja joka paikassa. Siihen voi aina luottaa. Kyllä. Ja jossain vaiheessa tätä meidän retkeä tuli vastaan semmoinen tasoristeys. Joo. Ja sieltä tuli öljyjuna vastaan, mikä oli niin kuin vittu pitkä kuin nälkävuosi. Siis tämmöinen kunnon venäläinen ruostunut koliseva. Joo, nimenomaan. Että siis ne osat, mitkä ei ollut öljyssä, oli ruosteessa. Joo. Ja ne osat, jotka oli öljyssä eikä ruosteessa, oli radioaktiivisia. Hohti vihreän. Kyllä. Luen mukavaa kajastusta siihen hienoon syksyisen iltaan. Kyllä. Ja siinä oli sitten joku paikallinen dorka meidän kanssa ja nuokko siinä, ja kun se juna kestää, ja humalassa on semmoinen tila, että on pakko saada jotain pikkuaktiviteettia siihen, että mielenkiinto pysyy pelissä. Joo. Mä olen lenkin tässä jätkelle, että hypätään tähän junaan. Että se on loistava idea, kato, kun siinä on Baltiaa meille Viron päärautatieasema ihan vieressä. Joo. Että me dyykataan tähän näin, hypätään Baltiaamilla pois ja lähdetään siitä kuppilaan sitten. Täytyy sanoa, että helvetin hyvä idea. Mun mielestä kanssa, koska se meni ihan semmoista niinku ripeätä hölkkävauhtia siinä vaiheessa tämä juna. Kyllä. Ja se jolkotteli siinä, ja sitten mä koko ajan hoiselle jätkelle, että hyppää nyt saatana, että mennään. Petri katsoi hermostuneena tilannetta, että mikä juttu tämä nyt sitten on. Jossain vaiheessa otin pikku spurtia ja dyykkasin niihin tikapuihin siinä. Paikallinen oli sanonut moneen kertaan siinä vaiheessa, että älkää helvetti hypätkö siihen, se ei mene pätkeäkään siihen suuntaan, mihin sä luulet olevasi menossa. Niin, kyllä. Petri totta kai otti perämiehen paikan ja hyppäsi viimeisen vaunun tikapuihin. Kai te sanoitte sinne miehelle, että älä sinä puutu asioihin, jotka ei sinulle kuulu. Ja tässä vaiheessa oli vielä semmoinen miellyttävä humala päällä, että et tule nyt. Sä voitat tässä. Ja sitten lähdettiin kolkottelemaan siitä, ja täytyy sanoa, että näiden känni-iltojen hienoimpia hetkiä pitkään aikaan, kun alkaa se mukava tuulenvire kasvoilla. Oli semmoinen raikas ilta, raitista tuulta joka paikassa, heittää röökin huuleen naftavaunun kyljessä. Kyllä. Ja mukavinta on tommosessa kyllä, että maisemat vaihtuu. Kyllä. Kaupungin valot ympärillä. Se kajasti, ja sitten niin monta kertaa, kun me ollaan siellä raidattu, niin tämä oli jotain täysin erilaista. Ei ollut mittarialla, ei ollut muuta. Mentiin, ja jossain vaiheessa... Tukka hulmus tuulessa. Siinä vaiheessa hieman, silleen tyylikkäästi.
50-luvun elokuvatyyliin. Joo, kyllä. Mutta siinä vaiheessa, kun mä luulin olevani Baltiaamalla, ja et nyt se paska alkaa hiljentämään tähän, koska me ollaan pikkuhiljaa määränpäässä, niin se roskahan lisäsi vauhtia. Ai. Ja se lähti kynkyttämään ihan kunnolla ja huomasi, että nyt alkaa tuttuja maisemia, jotka ei Baltiaamilla päinkään. Vilahtelemaan silmien ohi siinä ja sitten tajus, ensimmäinen kela tietysti siinä, että onneksi poltti äsken röökin, koska nyt mennään niin kovaa, että tässä ei enää pystyisi. Niin. Tai jos polttaa, niin se on hyvin nopeata. Niin. Ja kyyti jatkui sitten tämmöisen 10-15 minuuttia kykyteltiin siinä menemään ja siinä alkoi näpit sitten kohmettumaan ja laitoin ne tuonne hupun sisään ja tuuli alkoi pikkuhiljaa vatkaamaan, en tiedä oliko 6-70 ehkä nopeutta siinä. Että koko ajan niin roikutte tämmöisessä tavallaan tämmöisessä tikapuissa siinä niin semmoisessa rautatikapuissa, mitkä on niin kuin pystyssä sen saatana naftavaunun kyljessä. Kyllä, joo. Ja alkoi miettimään jo, että ei saatana, kun ei ole passi messissä, että jos me ollaan Venäjälle menossa tankkaamaan, niin tämä oli ihan saatana huono idea. Ja sitten alkoi tosiaan joka paikka vähän kylmentymään siinä, että siltäkin kantilta tuntui vähän jo. Alkoi katumus hiipimään. Mutta me tultiin sitten Nömmelle, mitä mä en tiennyt siinä vaiheessa, että mikä paikka se oli. Joo. Juna alkoi vähän hiljentää ja sitten aloin jalalla hakemasta vauhtia siitä maasta optimoidakseni laskeutumisen. Kyltit oli edelleenkin tämmöisen yleisen länsi-eurooppalaisen kirjaimistolla. Joo, siis niin vähän kuin niitä ehti katsomaan. Kyllä. Pelon sekaisin tunteen. Mutta sain vauhdista kiinni ja sen jälkeen lähdin juoksemaan. Ja mä pysyn pystyssä sen koko matkan. Jumalauta. Se oli tyylikäs laskeutuminen. Mietit sä siinä kertaakaan tämmöistä elokuvatemppua, että eikö se aina kun hyppää junan kyydistä tai auton kyydistä, että kieri. No se on sen koko siirtolohkaretta, että se ei tullut missään vaiheessa kyllä mieleen. Joo, ymmärrän. Mutta tosiaan pysyn pystyssä ja sitten Petri dykkasi siitä perään. Että niinku jäämässä pois siitä, otti muutama askeleen ja kompastui niihin vitun lohkareisiin. Ei saatana. Päästä alkoi tulee verta sitten siinä ja sanoi, että nyt pitäisi poistua tästä kiskolta, niin Petri oli, että ei, nyt taas tullut aivotärähdys ja päästä valu verta siinä vaiheessa. Ei. Ja sitten oli, että mennään kuitenkin tuohon laiturille, ja se oli, että sori, että nyt ei pysty, että pitää ensin koota. Että meidän alatta lentää, ja urheasti mies puri hampaat yhteen, nielskeltiin vähän aikaa siinä, ja sitten sen jälkeen mentiin siihen laiturille. Mä kysyin, että mitäs me nyt tehdään. Ja siinä vaiheessa Petri oli suunnitelma selvillä. Sanoin, että jumalauta, että tästä näin kumijalka alle, mä tiedän missä me ollaan, vedetään takas baariin. Se on 40 minsaa ja me ollaan paikalla. Oltiin kuitenkin hyvän matkaa tultu Tallinnasta ja ulospäin. Joo. Ja siinä vaiheessa sanoin sitten, että sulle tulee päästä vertaa. Ja että jumalauta, käydään paikkaamassa mut ja sitten sen jälkeen lähdetään takas baariin. Shadow
just don't look the same in the shadow play. Shadow play. Shadow play. Shadow play. I can't run away from the shadow play. Shadow play. The shadow play. Järjetöntä uskollisuutta yhdelle kitaralle. Rory Gallagher ja Shadow Play. Vittu, että kuulostaa hyvältä. Hieno irlantilaismuusikko. Kyllä. Joo. Töitä pitäisi saada. Ja lisää palkkaa. Lisää palkkaa, saatana. Onneksi aikakausi on siitä hieno, että meillä on järjetön määrä avoimia työpaikkoja. Kyllä. Tuntuu, kun avaa mollin sivut, että maailma aukenee edessä. Kyllä, sä voit tehdä ihan mitä vaan. Siis Joo. ihan mitä vaan. Nimenomaan, mikä helvetin äkkiä kuitenkin typistyy kaiken näköisen markkinapaskaan ja Kyllä. asiakaspalvelutoimintaan. Joo. Mutta kun ei olla kranttuja, kuten jotkut saatana hipiretkut. Ei ollenkaan. Eli käytännössä otetaan mitä tahansa, tulee vaan vastaan. Sonni on tehnyt monenlaisia töitä. Avaa. No, Sonni on ollut esimerkiksi lossikuskina Saimaan rannalla. Sonni on ollut puhelinmyynnissä. Ja Sonni on ollut kallatehtaalla töissä. Pystytkö stryyttaamaan? Tiedän nimittäin myös, että olet käynyt väläyttelemässä taitojasi Hupstockilla. Hupstockilla, kyllä. Se on Keravan turvapaikka kaikille nuorisorikollisille. Se oli ensimmäinen Sonnin työkokemus, jonka jälkeen ehkä se voi olla, että se loi tavallaan perustan tälle omalle työmoraalille, joka on helvetin heikko ollut siitä lähtien. Mutta jos pitäisi valita yksi linja CV:seen, semmoinen kokemus, mikä Hubilta jäi käteen? No Hubilta ei oikeastaan jäänyt käteen mitään. Mä muistan, kun mä hain Hubille töihin ja siihen piti laittaa oma motto. Ja mä laitoin siihen, että kun on näin saatanan hyvän näköinen, niin ei tarvii osaa mitään. Ja tuli. Ja töitä tuli, kyllä. Loistavaa. Mutta me ollaan pidetty verkkohakemukset sauhuamassa viime aikoina. Kyllä. Eli siellä on kaikennäköistä pikkupuuhaa haettu iltojemme menoksi. Joo. Ja itse tartuin ensimmäisenä Restellin tarjoukseen uuden Burger Kingin. Niinkö? Se oli ensimmäinen, minkä stryyttäsin. Kyllä, ja täytyy sanoa, että Sonni lähti täysin samaan hakemukseen. Samaan jalkaan. Samaan jalkaan. Eniten mua kiinnosti tässä tämä, no ensinnäkin, että kuulee, että Burger King on tulossa Suomeen. Se on hienoa. Se on hieno asia. Ja suomalaisia hemmotellaan saman kuukauden sisään toista kertaa, koska ensin aukeaa saatana Starbucks tonne ja sitten yhtäkkiä me saadaan Burger King. Jumalauta. Ja suomalaiset on innoissaan. Joo, jumalauta. Voi olla, että meistä on tulossa kansainvälisiä. Tai... Meistä on tulossa länsimaa. Kyllä, pikkuhiljaa. Hieno. Mutta oliko sulla jonkun asteista hakemusta? No mulla oli hakemusta. Eniten mua jäi kiinnostaa tässä ylipäätään tässä työpaikka-ilmoituksessa. Tämä oli vähän samanlainen kuin, ihan kun tässä olisi haettu jonkunnäköiseen reality-ohjelmaan. Tämä lähtee lauseella, jonka perässä on huutomerkki, asenne ratkaisee. Jos olet ulospäin suuntautunut asiakaspalvelun henkinen, joustava, innokas, oppimaan uusia juttuja ja rakastat aktiivista elämäntyyliä, silloin on mahdollista päästä osaksi nuorikasta tiimiämme. Tämä sai mut kiinnostumaan erittäin paljon tästä paikasta. Ok. Ja mä laitoin hakemus tulee. Mä voin tässä ihan nopeasti pikkusen kertoa, että millaista tässä oli. Tässä oli hyvin paljon, tässä kysytään siis tietenkin nimeä, syntymäaikaa,
Kaikennäköistä tietoa haluat. Sitten oli viimeisen tutkinto. No Sonnilla on tutkinnot pikkusen jäänyt. No sanotaanko näin, että ne on enemmän tämmöisiä opistopohjaisia. Sonni on käynyt Saimaan Lossi-opiston lossikuskikoulutuksen. Mutta eikö se nimenomaan sinänsä osu tähän kyllä uuden oppimista? Kyllä, ja asiakaspalvelua, jota se suuremmaksi osaksi on. Ei seikkailijoille. Ei seikkailijoille. Ja tässä kysyttiin sitten samassa viimeistä työtehtävää, ja itsehän olin Saimaannorppa Lossipalvelussa kuskin apulaisena yhden kesän, 3 kuukautta noin. Ja tässä oli sitten, piti vielä suosittelija piti laittaa. No mä laitoin tähän pääkuskin Mäkisen, jonka sukunimeä en muista, koska kaikki sanoi sitä Mäkiseksi. Nimenomaan. Ja niin. Mites hakemukseen kirjoittaisi avointa tekstiä? No tässä oli tämmöinen avoin osa, missä kysyttiin, että minkä takia juuri sinut pitäisi valita. Mä voin tästä ihan nopsasti lukea Sonnin hakemuksen. Tämä lähtee näin. Hyvä Hesburgerin väki. Mun mutsi on jo pitkään sanonut, että jotain sun Sonni pitäisi alkaa tehdä. Ja tämä teidän ilmoitus kuulosti musta tosi hyvältä. Varsinkin kun osaatte arvostaa aktiivista elämäntyyliä. Ja mä en oikeastaan nuku ollenkaan. Eniten mua kiinnosti se, että etitte ihmisiä, jotka haluaa tehdä joka päivä työnsä parhaalla mahdollisella tavalla. Musta on aina ollut perfektionismin vikaa, eikä edellisissä työpaikoissa sitä puolta oikein arvostettu, tai siis edellisessä. Sitä paitsi on aina ollut kiinnostunut siitä, miten ne hampurilaiset väsätään puolessa minuutissa. Himassa mulla kestää vähintään 15 minuuttia. Ja sori, mä en laittanut sähköpostia, kun niitä ainakin uutisten mukaan kuunnellaan, ja samaa yksi mun frendi sanoi. Mutta voitte soittaa tuohon mun antaman numeroon. Se on mun oikea numero, jota en yleensä anna, mutta teille voin antaa. Ja sitten tähän kävi vähän hassusti siinä, kun työkkärissä kirjoitin tätä, että tosiaan yksi kirjain ei oikein enää toiminut siinä näppäimistössä, niin sitten loppu on vähän sekavaa. Tässä lukee, että no nyt tästä työkkärin koneesta ei enää kirjain toimi. Nämä sais ostaa uusia näppäimistöjä tänne, tai voihan olla, että ne ei edes halua, että joku saisi ihan oikeasti töitä. Yhteistyö terveisin Sonny Makkonen. Erittäin hieno. Mä olin helvetinmoisessa kiireessä silloin, kun mä kirjoitin oman hakemukseni. Itse en ollut. Sulla on hienosti aikaa kiteyttää osaamista. Kyllä. Vaikka sitä paljon ole, niin sen pystyy kuitenkin niin kauniisti kristallisoimaan. Joo, et eiköhän toltu. Kyllä. Ja siis itse lähinnä koitin varjella omaa puhelinnumeroani. Ja senpä takia laitoin siihen, että tämä on friendin numba. Älkää soitelko sille päivisin, mutta iltaisin se tietää, että ne puhelut on mulle. Omaa kämppää mulla ei tietenkään ollut, työkokemusta ei hirveästi, halukkuutta, no niin ja näin, mutta vittu, niinhän ne teidän muutkin työntekijät vetää saman linjalla. Niinpä. Mutta tässä näin täytyy sanoa, koska ehkä viekkaimmat kuulijat jo arvasivatkin, että kyseessä on siis kilpailu. Kyseessä on kilpailu, kyllä. Koitamme päästä niin sanotusti Wired-tilassa katsomaan erinäköisiä työhaastatteluita. Kyllä. Ja saamaan niistä teille rakkaille kuulijoille hienoa. Hyvää nauhoitusta. Kyllä. Hyvää nauhoitettuja tilanteita. Ja ehkä jopa voi olla, että jonain päivänä tämä tapahtuma ei ole pelkästään työhaastattelu, vaan voi olla, että jopa niille työn haastattelijoille aletaan myymään jotain. Esimerkiksi jonkun asteista patjaa tai shampoota. Kyllä. Mutta katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Kyllä, mä ainakin uskon, että vaikka nyt ei tosiaan sähköpostia tule laitettu, niin oman numeron laitoin tähän. Joo. Soittoa ei ole vielä kuulunut, mutta katsotaan. Mutta siinä on semmoinen juttu, koska periaatteessa saattaa olla, että omaankin hakemukseeni tarvittaisiin. Joo. Ja numero tosiaan tuli minulle. Aha. Mutta valehtelin siinä sen tulevan ystävälleni. Niin, aivan. Niin sieltä otettiin yhteyttä, tai tuli semmoinen kylmä perusautomaattivastaus, että teemme rekrytoinnin tammikuun vaihteessa, jolloin hakijoihin otetaan yhteyttä. Okei, no. Elikkä toivo elää. Joo, toivo elää. Voi olla, että
voi olla, että saat joululahjana. Kyllä, mutta käydään noita läpi tässä näin ja koitetaan toinen toistamme tehostaen saada jonkunasteisia hienoja, toinen toistaan parempia työhaastattelutilanteita nauhalle. Kyllä. Tämä työnhaku on kuitenkin semmoista saatana piirakossa juoksemista. Ja me teemme siihen loistavan oppimateriaalin teille. Kyllä. Ja siinä Jussi Fogertin raspinen ääni vei meidät viidakon läpi. Jumalauta. CCR parhaimmillaan perkele. Ihanaa. Ja tervetuloa itsenäisyyspäivän vastaanotolle. Kiitos 3945. Aapo Nurmiet. Sonni, Suomen kansan oman tunnon äänirauta. Kun te saatte moraalisia ajatuksia, Sonni resonoi. Ja täytyy sanoa tähän itsenäisyyspäivän lähetykseen, koska juuri kaadomme kopsut. Kyllä. Niin katsoin tuossa Kosketuksessa Yle lähetyksen, missä klamydia raikasi. Kosketuksesta on täysin uusi. Se on, mä en tiedä vetääkö jengi yleensä akustisesti siellä, mutta ihmiset istuu ja kuuntelee, mitä ne on sanottu. Ai tämmönen unplugged. Vähän sen tyyppinen, mutta ainakin klamydia tykitti säröillä. Ja muita mä en ole kuunnellut vielä. Mä aloitin Helmestä. Niin jossain vaiheessa tätä hienoa lähetystä Vesku Jokinen sanoi, että mulla on jossain vaiheessa ollut Prenan kanssa pientä ongelmaa, mutta nykyään se kaikki on hyvin hanskassa. Mutta siinä vaiheessa, kun me ollaan Suomi on sun kappaleen, niin me kaikki otetaan Jaloviina ryypyt. Kyllä. Ja nyt me otetaan Jaloviina vodkaa, paskaa vodkaa. Paskaa vodkaa. Paskaa vodkaa Vesku Jokiselle. Sanotaan suomeksi Nastarovia. Nyt oli muuten paskaa vodkaa. Oli paskaa vodkaa. Huhhuh. Mutta
kaikkien näiden legendojen lähteillä meidän täytyy myös miettiä uutta musiikkia. Kyllä. Me ollaan kuultu hienoja tykkejä tänään. Kyllä, vaikka 60- ja 70-luku kuitenkin toi kaiken parhaan maailmalle, niin on olemassa myös uutta musiikkia tosiaan. 2000-luvun lapsilla on jotain annettavaa tällä maailmalla siinä vaiheessa, kun ihmisellä on todellinen palo musiikkiin. Kyllä, Orwellin vuonna syntyneet ihmiset tuottaa jotain hyvää. Ja erittäin lahjakas kattaus, loistavia muusikoita taustalla. Kyllä. Ja tästä hienoa esimerkkinä meillä on Raivo Tarvainen ja orkesteri Mausta 5. Ja se 5 kirjoitetaan numerolla 5. Kyllä, ja levyn nimi on Mausta Vitun 5, missä 5 kirjoitetaan kirjaimilla V-I-I-S. Kaunista. Mutta sen sijaan, että me ottaisiin nyt ylitulkitsemaan punkin hienoa sanomaa, niin voitaisiin ottaa oikeastaan puhelinsoitto suoraan pääjehulle. Kyllä, suoraan hevosen suusta. Seuraavaa. Meillä on Mausta Vitosen Arteen siellä. Joo. Loistavaa. Hienoa. Pystytkö tähän vaiheeseen avaamaan? Me just puhuttiin tuossa äsken punkin syvimmästä olemuksesta ja nyt pitäisi avata yksi Mausta Femman kappale. Onko jonkinlaista houppia, että pystyisit meille vähän taustoja avaamaan? Joo, mikä biisi? Kappaleen nimi on ihan ensimmäinen raita suoraan Mausta Vitun 5 EP:ltä, eli Aistin sen. Aistin sen. Joo. Mistä on kyse? No, on näitä aina vähän vaikea selittää, mutta esimerkiksi siitä, että me sunnuntai-aamuna ärkiskan tiskillä, sulla on 5-kielinen basso. Ja sä yrität tostaa röökiä, mutta siitä ei oikein tuu mitään, ja sä koet siinä vaiheessa olevasi jotakin erilainen kuin muut. Ja siis niinku, tänään on mun ilta, mihin mua ei kaivata. Niin, tai silleen niinku tavallaan siinä toivotaan, että kaivattais, mutta tavallaan siinä toivotetaan kaikki helvettiä, että en mä teitä tarvii tyyli. Kai joku semmonen, mitä sitä saa, se ja perusjuttu, kertoo vaikeuksista kommunikoida ihmisten kanssa. Joo, koska siis mun ensimmäinen kela on ihan suoraan, että se on pelkkä niinku känni anthemi. Mitä? Et se olisi pelkästään niinku anthemi pyhälle humorille. Joo, kyllä tää niinku... Kyllä tääkin pitää, sä voit lähteä sitten ihan mihin suuntaan vaan tulkkaamaan, ei se... Se on niin moniulotteinen teksti siinä. Jotka on parhaimpia tekstejä. Kyllä, ja tietysti ihan saatana vihaisesti töntettynä. Sonni kiinnosti eniten tää, että siis tää on niinku mun ilta, joka oli mun mielestä hieno, siis sinänsä, että on niinku sun ilta jollain tavalla. Pystyykö sitä avaamaan mitenkään? Vai oliko se vaan niinku, että... Mitä? Anteeksi, nyt kuuluu vittu huonosti. Siis Sonni tarttunut ihan sanotukseen tuossa äsken. Sanotukseen, niin. Joo. Et oliko tällä mun ilta-meiningillä mitään syvempää systeemiä, eli liittyykö siihen niinku enemmän sekoilua ehkä kenties? Niin, tai jotenkin, että koska tuleeko siitä semmoinen vähän, mutta Sonnille tuli semmoinen olo, että on niin mun ilta jotenkin, että onko tämä niin mun ilta, oliko se joku syvempi juttu, että millainen, tiedätkö? Mikä helvetti mun ilta? Siis eikö sä olla vittu, että tänään on mun ilta, mihin mua ei kaivata? Ei vitussa, teidän pitää tutustua vähän tarkemmin siihen. Sehän alkaa kuin mikäkin sehän alkaa kuin mikäkin vitu satu. Okay. Sanalla eräänä kauniina iltana. No, mutta mä puhun siis Kertsistä. Tänään on mun ilta. Niin, tänään on mun ilta. Vittu, tänään on mun ilta, näin on. Niin, joo. Kyllä. Meillä on miettiä sitä siis tavallaan tämmöistä että tänään on mun ilta. Koska mä itse tykkään just siitä, siis tämmönen niinku idea, tiiätsä, että Sonni puhui itsestään silleen, että mä oon bileet tai syntymäpäivät ole koskaan kukaan kuullut. Onko se nyt sama idea tavallaan? Kyllä vittu, kyllä nyt täytyy sanoa, että olette kaivanut tästä jotain niin paljon esiin, mitä mä en pysty enää kertoa. Me ollaan lähdetty turhan diipeen leveneen. Okei. Mutta laitetaan Aistin sen soimaan. Joo, laittakaa soimaan. Kuunnakaa ne sanat sitten ja terveisiä kuulijoille Kuusamoon. Totta kai, ja palaamme ensi lähetyksessä, vai mitä? Joo, aivan. Kyllä, totta kai. Hyvää vappua. Jees, Kuusamo kuuntelee. Kiitos Arto. Moro. Hei. Moro.
Se oli helppo aistia. Se oli saatana mitä tykitystä. TT veti bassoa kuin vanha kunnon sika. Kyllä, sika. Ja kuten Mauston viiden pojat, myös me viihdymme erinäköisissä anniskeluravintoloissa. Kyllä, itse eniten tykkään viihderavintoloista. Onko viihderavintola nimenomaan se termi, millä ne räkälät saa olla 4 asti auki? Uskoisin, että siihen liittyy jonkunnäköinen tämmöinen, tai ainakin 3. Niin jatkoaika ylipäätään. Joo. Voisi olla tämmöinen viihderavintola. Se on käsittääkseni tästä viihdepuolesta kiinni. Kyllä. Ja viihdettähän löytyy ennen kaikkea Vantaalta. Kyllä, varsinkin Sokos Hotel Vantaalta, joka siis tituleeraa itseään Original Sokos Hotel Vantaaksi. Ja sehän on monen sanojen mukaan maanpäällinen Ruotsin laiva. Kyllä, paljon muovia, paljon neonvärejä, paljon keski-ikäisiä, hyvin rasittavassa kännissä olevia naisia. Se on käytännössä siis maanpäällinen taivas monelle. Kyllä. Ja heidän kotisivut sanovat, että Sokos Hotel Vantaa on tyylikäs ravintolaelämän ja kokoustoiminnan keidas Tikkuraan rautatieaseman ja tiedekeskus Heurekan kupeessa. Ja itsehän kun lähdimme sinne, niin oltiin juuri menossa tiedekeskus Heurekaan, mutta päätettiin kuitenkin pitää tämä meidän kokoustoiminta hotelli Vantaalla. Siinä Heurekan kupeessa. Kyllä, kyllä. Ainutlaatuinen viihderavintolan ravintolamaailma on tehnyt hotellista suositun kohtaamispaikan hotellin 14 hyvin varusteltua kokoustilaa. 350 henkilölle tarjoavat kattavat puitteet erilaisiin kokous-, koulutus- ja juhlatilaisuuksiin. Ja loppujen lopuksi meidän tilaisuus oli kuitenkin juhlatilaisuus, koska siinä oli jonkunnäköinen syntymäpäivä, juhlameininki. Kyllä, meillä oli helvetimoinen tämmöinen sikermä syntymäpäiviä siinä, ja ystävämme Seppo Reki päätti järjestää loistavan yllätyksen. Ja tämä tapahtui maaliskuun lopussa, koska suurin osa suomalaisistahan nussii juhannuksena ja tekee myös lapsensa silloin. Niin myös meidän siittäjämme. Kyllä, kiitos isä, kiitos äiti. Sonnit Nurmi. Kiitos. Huoneita tässä palatsissa on yhteensä 265, joista savuttomia on 229. Täytyy sanoa, että itse en nähnyt yhtään näistä, en edes näistä savuttomista tai savullisista huoneista. Mutta jossain vaiheessa iltahan me päädyimme harhailemaan sinne hotellin käytäville. Se on täysin kyllä totta. Sen teimme. Siellä pelattiin tuhkakupilla, joka oli tämmöinen, tuhkakuppi on ehkä hyvin alimitoitettu termi siitä saatana peltipöntöstä, millä me pelattiin rugbya siellä. Joo, näin se oli. Ja sitten voi olla, että pelattiin jonkunnäköistä heittopalloa myös helvetin isolla kukkaruukulla. Se oli jossain vaiheessa ohjelmassa. Jonkunnäköinen triathlon siinä on ilmeisesti mennyt. Joo, ja sittenhän, mitä nyt itse hyvin vähän muistan tästä koko tapahtumasta, niin pelattiin myös Tetristä hissillä. Hissikuilu Tetristä. Joo, kyllä. Se oli hieno laji, koska itse asiassa täytyy sanoa sen verran, että muistan vähän enemmän tästä. Muistat? Okei. Me kierrettiin siinä alkuillasta. Se oli isoa ravintolakompleksia. Ja monia eri tiloja ja mentiin paikasta toiseen. Kaikki oli erittäin viehättäviä. Karaokea lauotti jossain vaiheessa ja muuta. Siis muut lauloivat siellä, me kävimme vaan toteamassa, että näinkin täällä voi tehdä. Kyllä. Ja Läntisen Tommi aloitti satsinsa jossain vaiheessa keskiyötä. Joo, Läntisen Tommista muistan ihan muutaman semmoisen fläsärin, punainen tukka, ehkä aurinkolasit. Ja lähinnä se aurinkolasit tuli siitä, koska päätettiin, että tänään näytetään viileältä ja tänään täytetään vuosia. Ja me päästiin itse Vantaan hotellin jonon ohi ja saatiin muutama ilmainen kopsu siinä matkalla. Aivan, joo. Mikä osoittautui sitten ehkä ravintolahenkilökunnan puolelta virheeksi. Kyllä erittäin suureksi virheeksi, tai siis ehkä heidän mielestään virheeksi. Meillähän oli mukava ilta. Oli erittäin mukava ilta. Kyllä. Mutta siis siinä mojavet päässä ujeltaen Sepon isä oli tuonut ne Thaimaasta. Ja jokaisella oli saatanan paskat feikki aurinkolasit päässä ja me mentiin tietysti eturiviin, koska oltiin hyvissä ajoin paikalla. Kyllä. Ja länkkärihän sitten aloitti satsinsa tuttuun tapaan vuosien kokemuksella. Adidakset jalassa, jotka oli tunnettu bootsin varren sisään. Kyllä. Mikä olisi tyylikkäämpää? No tietysti se. No tyylikkäämpää olisi vielä se, että siinä on suora paita, mikä myös... En itse asiassa muista, koska veikkaisin, että sillä on musta... Valkoinen suora paita. Niin, no se tietysti pukee punaisen hulmavan tukan kanssa. Mutta ennen kaikkea siitä kompleksista, tai siis siitä kokonaisuudesta puuttuu aurinkolasit.
Kyllä. Me koitettiin varmaan 5-6 kappaleen ajan tarjota niitä saatana plekseensä naamariin, mutta Tommi oli siinä vaiheessa vielä sen verran tolpilla, että se ei halunnut ottaa niitä. Myöhemmin kuulemma Seppo Reki oli saanut tyrkättyä sille ne. Kyllä. Ja jossain vaiheessa tätä keikkaa tuli tappelu. Joo, tämän muistan hyvin hämärästi. Mutta, hienoa, miten kokenut esiintyjä ottaa tilanteen haltuun. Se sanoi, että keskeytti totta kai kappaleen, koska hän ei halua, että Tommi Läntisen keikalla ei tapella. Hän kertoi sen sanoilla, Tommi Läntisen keikalla ei tapella. Nyt molemmat teistä kävelee lavan eri puolia, menee tiskille ja ottaa Tommi Läntisen piikkiin yhdet oluet. Kyllä. Hei, Tommi Läntisen piikkiin yhdet oluet. Kyllä. Hienoa tässä oli itselle lähinnä se, että Tommi pystyy sanomaan minuutin sisään 6 kertaa oman koko nimensä. Kyllä. Ja me puhutaan kuitenkin miehestä, joka puhuu itsestään koko ajan 3. persoonassa. Niin. Ja sanoo sonni. Ja periaatteessa kappaleen välissä vielä. Kyllä. Mutta hänen Tommin ohjeita noudattaen me Sonninkin kanssa kävelimme eri puolilta yleisöä sinne tiskille. Otimme molemmat 4 vodka-shottia ja sitten tämä kaikki nuoruuden temmellys sai sitten virtansa. Kyllä siitä se lähti. Itse muistan hyvin vähän näistä tapahtumista. Muistan sen, että just jonkunnäköistä Tetristä pelattiin siihen hissiin. Ja yritettiin mielestäni saada hissi ihan helvetin täyteen erilaista tavaraa. Ainakin ensimmäisen kerran siinä onnistuttiin erittäin hyvin. Joo. Koska siellä käytävällä oli muun muassa sohva. Joo, kyllä. Ja kukkaruukkuja, mitkä tuli sitten siihen jälkimmäiseenkin kattaukseen. Mutta sohvalla, muutamalla stökiksellä ja jollain maalauksella me saatiin se ensimmäinen Tetris aika hyvin valahtamaan sinne alas. Joo, ja sehän tuli siihen infopisteen kerrokseen tietenkin. Kuten mekin tietysti, koska pitää mennä katsomaan sitä, kun järjestyksenvalvojat alkavat purkamaan meidän kättemme jälkiä. Joo, ja mä oon ymmärtänyt, että mä en ihan täysin tätä muista, mutta mä oon ymmärtänyt, että mä oon käynyt kuitenkin sanomassa receptioniin, että jotain, että voi vittu näitä hissejä tai jotain tällaista, kun eihän täällä mahdu matkustaa tai jotain typerää kuitenkin, että henkilökunta on ymmärtänyt, että nämä kaverit taitaa olla jollain tavalla mukana tässä hommassa. Mä taas käsitin se enemmänkin niin. Itsellä on semmoinen masterplan-fiilis sitten ensimmäisestä kattauksesta, että me mentiin niille pokeille sitten sanomaan, että ketkä dorkat tekee tämmöistä. Aivan, eihän tässä ole mitään järkeä. Ja sikaniskat, kun ne alkoi pakkaa sitä, niin ne sanoi, että ei tässä ole mitään järkeä, että kaiken näköisiä idiootteja täällä on. Ja ehkä ne siinä vaiheessa vielä luuli, että me halutaan sinne kerroksiin. Voi olla. Mutta mehän päästiin sitten toista kautta uudestaan sinne kerrokseen ja ajattelin lataa uudestaan sitä saatana samaa kattausta. Joo. Ja siinä vaiheessa kohtasimme tiettyjä ongelmia. No siinä vaiheessa me kohdattiin ongelmia, ainakin siis semmoinen ongelma, mistä me ei oltu ollenkaan tietoisia, on se, että se saatana lafkahan täynnä kameroita, joilla oli meitä kuvannut. Ja no mehän varmaan, mä en toki muista missä vaiheessa me ollaan lähdetty poistumaan tästä ravintelijasta, mutta muistan sen, kun istuttiin jossain vaiheessa taksissa ja taksikuski oli just painamassa kaasua ja sitten tämmöinen jonkunnäköinen portieri tulee koputtelemaan ikkunaa ja yritettiin huutaa taksikuskille, että eiköhän nyt jumalauta mennä, paina sitä kaasua. Hän ei painanut. Ei taksikuski oli enemmänkin sitä mieltä, että jäädään selvittelemään tämä asia, mikä oli mun mielestä täysin helvetti asiakaskuuliaisuuden vastaista, koska minähän sille maksan. Ja toisaalta meillä kaikki asiat olivat helvetin selviä siinä vaiheessa. Joo, ei kenelläkään ollut mitään ongelmaa, paitsi taksikuskilla ja tietenkin ulkona on vielä portiereilla. Ja myöhemmin Vantaan poliisi. Ja Vantaan poliisikin tuli paikalle. Portierit vei mut infopisteeseen, alkoi näyttää jotain helvetin sekavaa videota jostain Kennedyn murhasta. En osaa sanoa, mitä siinä tapahtui. Sanoa, että ei, tästä ei saa mitään selvää, saanko poliisit paikalle. No, portierit tietenkin sanoi, että jos kutsutaan poliisit, niin sinä maksat. Ja mä olin kuitenkin koko ajan siinä oletuksessa, että mä maksan nyt kuitenkin tästä. Nimenomaan, koska tuskin tässä mitään vapaakorttia heiluteltiin. Tämä ei ollut mitään monopolia kyllä. No poliisit tulee poliiseja tietenkin asenne oli hyvin samanlainen kuin portiereja, jotka sanoo, että jonkinnäköisiä ruukkuja on rikottu, heitetty pitkin seiniä ja sitten näytettiin jotain videoa, Zapruder-videoa siinä. Ja kukaan mun mielestä meistä ei ihan saanut selvää, että mitä siinä on heitetty, mutta lopputuloksena Sonni maksoi 100 euroa. Se oli sinänsä ihan hieno, koska monesta 4 tähden ruokalasta sä et pääse alle 100 ulos. Se oli jo halpaa. Oli. Ja Vantaan hotelli on
edelleen kaikille kuulijoille hieno lomakohde. Kyllä. Sinne saa isoja paketteja, siellä pystyy viihtyä pitempään. Aamiainen on maanantaista perjantai 6.30-10, lauantaista sunnuntaihin 7.30-10.30. Parkkipaikkoista 35, huonekohtainen jäätysjärjestelmä 142 huoneessa, lemmikit 10 vuorokausia, kuntosali kuuluu hintaan. Kuntosaliin ei ehditty. TripAdvisor antaa 3 tähteä, Sonni antaa 4 seisovaa kyrpää. Ai saatana, siinä tulipallo vierii koskettimien poikki. Vittu mitä meinikään. Deep Purple Fireball, aivan loistava kyyti. Mites Johnny? Johnny Macon. Niin. Jätkä on kuulemma viime aikoina sinkkuuntunut. Joo, Sonnista on tullut City-sinkku. Miltä City näyttää City-sinkun silmin? City-sinkun silmin City näyttää kylmältä ja ei ainakaan kostealta. Siis helvetin kylmältä, pimeältä. Mä ymmärrän. Se on välillä ihmiselle vaikea, mutta tuleeko sulle? No siis naisia on. Tuleeko helvetisti? No siis naisia on, mutta ei ole silleen tullut. Tai siis silleen tullut. No koska on tullut? No ei ole tullut. Tää on semmoinen sektio, missä sun pitäisi länkyttää lähinnä siitä, vittu, miten paljon tulee naisia City-sinkulle. No, Sonnilla on kuitenkin naisia, mutta
Sonnille ei sinänsä ole tullut, mutta mä yritän pelastaa nyt tämän tilanteen sillä, että Sonni tietää yhden jäbän. Sä tiedät yhden jäbän, joka sai? Mä tiedän jäbän, joka sai. Onko sulla tämän jäbän puhelinnumero? Mulla on tämän jäbän puhelinnumero. Pitäisikö meidän soittaa tälle jäbälle? Otetaan yhteys jäbän, joka sai. Jäbän, joka sai. Silloin kun on jäbä, joka sai. No täällä on jäbä, joka sai. Pystyykö vähän avaa tätä Saamista. No, baarissa kaunis tyttö käveli pöytään ja kertoi mun näyttävän Christian Slaterilta Heathersissa. Mitä Slaterilta? Joo. Okei. Näytätkö sieltä vai oliko tää joku? No en erityisesti mielestäni. Oikeastaan täytyy kyllä just sanoa, että vittu, ei susta ihan surfijäbää saisi. Mutta mä tiedän siis jollain tavalla sitä on tietysti lähestyttävä. Eli Slater pöydässä. Miten homma eteni? No mä siinä siterasin vähän Gideboardia ja vähän kerran kansainvälisistä mikähän se on, situaanipionisteista, mitä ne on. Joo. Okay. Ja siis yleensähän sä oot niinku ottanut turpaa noilla konsteilla, mutta nyt... Niin. Se riippuu vähän siitä niinku vastaanottajasta ja siitä kuinka humalassa mä oon. Niin. Yleensä mä onnistun siihen. Ja täytyy sanoa siis, että kuinka humalassa olit? No en erityisen. Mä olin aika selvinpäin. Se yleensä toimii naisille. Mites tää Leidi suhtautuu tähän sun pikkutakki-filosofiaan ja Kyllä se katsoi mua outosti ja nauroi mulle ja siitä omalla painolla eteenpäin. Mitäs siis, oliko se sitten niinku, pitikö juottaa häntä vai oliko hän hoitanut ihan huomioon? Ei, siis ei erityisesti. Ilta oli aika lopussa ja kummatkin oli aika niinku valmiita ja lähtiin siitä kävelemään ja se kirkastui siinä kävelyn mittaan, että mennään jommankumman luokse. No kummas luokset tässä päädyttiin sitten? Siitä luokset päädyttiin. Oho, okay. Missä päin saako vielä tiukemmat koordinaatit? No tossa Helsingin keskustassa. Ok, me mennään sitten niinku tämmöiseen KTL vaatimaan sektioon, eli käytitkö ehkäisyä? Totta kai käytin. No niin, sitä. Hienoa, kauniisti. Herrasmies. Tai siis niinku, kai sä nyt sanoit silleen, että ei nyt sinänsä välttämättä tarvis käyttää, mutta kun mä oon vähän huolissani sun terveydentilasta. Ja äiti on. Niin, luonnollisesti. Sekin riippuu jossain määrin humalatilasta tietenkin. Niin. Mua herrasmies näin tässä tilanteessa. Siis niinku säkkituoli on helvetin vaikea pukea mitään kumipukua. Että... Niin. Sonnia kiinnostaa aina yksi asia tässä saamisessa. Ja se on se kohta, että milloin sä tajusit, että nyt sä tuut saamaan. Mikä oli se kohta? Mikä oli se niinku tavallaan se tilanne? No kyllä mä sanoisin, että siis se oli jossain määrin jo katkolla siinä, kun me lähdettiin baarista, mutta siinä kävelyn aikana varsinaisesti kirkastui se tilanne. Oliko siinä kirkastumisessa, liittyykö siihen joku tietty sananparsi tai lause vaikka, että tänään saat pillua tai jotain tällaista? Oliko se joku tosi selkeä vai ei mitään noin hienovarasto mun mielestä ollut. Fasten your seatbelts. Ehkä tuli siinä vaiheessa, kun me ruvettiin puhumaan siitä, mitä me tehdään aamulla. Okei. No niin joo, tätä mä tarkoitin. Toi ihan suoraan Shakespearen näytelmästä. Kyllä, tai Fraserista. Siis mulla oli vielä joku tyky tässä näin. Itsehän kanssa sain tossa vittu viime lokakuussa. Joo, ei vitsi. Silloin se oli suoraan satukirjasta. Sonnin rakastelu on myös aina. Entinen muija kyyneliä ja sit silleen niinku, että oot sä nyt valmis. Mut vittu, ei kai siinä. Jos meillä tulee jotain lisäkysyttävää, niin me lähetetään sulle kysymykset, niin sä varmaan vastaat. Sihteeri hoitaa sit. Koska jäbähän on niin kiireinen. Saamaan. Niin mä oon jonossa tähän ohjelmaan jo monta viikkoa. Meillä on helvetin tiukka toi K-screener. Ja... Me ollaan nyt jonossa tähän ohjelmaan monta viikkoa. Mutta ei auta muuta kuin kiittää. Yes. Tämä oli hienoa. Kiitos. Kiitos. Well, I don't know why I came here tonight.
off my chair, and I'm wondering how I'll get down the stairs. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. Yes, I'm stuck in the middle with you. And I'm wondering what it is I should do. It's so hard to keep the smile from my face. Losing control, yeah, I'm all over the place. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. When you started out with nothing and you found that you're a self-made man, and your friends they all come calling, slap you on the back and say, please, please. Try to make some sense of it all, but I can see it makes no sense at all. Is it cool to go to sleep on the floor? 'Cause I don't think that I can take anymore. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. And you started out with nothing and you're proud that you're a self-made man. And your friends they all come calling, slap you on the back and say, please, please. Yeah, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. I'm so scared in case I fall off my chair, and I'm wondering how I'll get down the stairs. Clowns to the left of me, jokers to the right. Here I am, stuck in the middle with you. Yes, I'm stuck in the middle with you. Stuck in the middle with you. Here I am, stuck in the middle with you. Steelers Will ja Stuck in the Middle with You. Ai vittu, miltä se kuulosti. Se oli hieno vuosikymmen. Ne kaikki on. Mut tervetuloa itsenäisyyspäivän erikoislähetykseen. Joka pikkuhiljaa alkaa kääntämään jo ehtoon puolelle. Kyllä. Ja Meillä on täällä paikalla Haaponurmi ja toisella puolella Chippeder pöytää City-sinkkuuden ruumillistuma Sonni. Kaikkien City-sinkkujen äänirauta, kun te saatte, Sonni resonoi. Ja tämähän on pakkoväli jatkaa, että jos te joskus saatte, niin pitäkää puhelimet auki, niin kuin äsken näimme. nimenomaan, koska äskeisen puhelun Joel saa lahjaksi hienon Riidekin linkkuveitsen. Jossa on helvetin omituinen kolmas vasemmalta lärpäke, johon emme vieläkään ole saanut vastausta. Nimenomaan. No saatiin 2 tykkiä näitä lahjaksi. Toinen lähtee kuulijoille, jotka kertovat meille, mihin helvettiin Joel tulee sitten käyttämään sitä. Kyllä, toivotaan, että se ei liity mitenkään immenkalvoihin. Tai toivotaan, että vastaukset liittyvät immenkalvoihin. Niin, vastaukset kyllä, joo. Erittäin mukava, Aapo, kanssasi tehdä tämmöinen erikoislähetys itsenäisyyspäivänä. Tämä on kuitenkin juhlapäivä. Kuin myös Sonni, tämä kunnianosoitus oli syytä osoittaa Suomelle. Ja koko Suomen kansalla olen samaa mieltä. Samassa poterossahan tässä pelätään. Mä haluaisin nyt avata tähän samppanepullon, jos sopii. Ja tästä se lähtee, jos hetki vielä. Toihan maksaa joku 5 tonnia. No tää on kuitenkin Bolligneri. Oi, pum! Melkein korkki tuli silmä. Kun se kuohuu. Tämä on erittäin hienoa, kuulijat. Toivon, että näille aaltopituuksille palataan vielä moneen kertaan. Kyllä, tämä on helppo löytää, tämä FM. Ja ennen kaikkea
maailman myöhäisin aamushow, Sonni Makkonen, Aapo Nurmi kiittävät pyhästi ja me laitamme sinivalkoisen kynttilän lipattamaan ikkunalaudalle ja vedetään pleksit. Sonni on erittäin onnellinen siitä, että tänään vedetään pleksit, koska huomenna Sonni katsoo tuntemattoman sotilaan asennossa seisoen. Kiitos. On the first part of the journey, I was looking at all the life. There were plants and birds and rocks and things. There was sand and hills and rain. The first thing I met was a fly with a buzz and the sky with no clouds. The heat was hot and the ground was dry, but the air was full of sound. I've been through the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can't remember your name, because there ain't no one for to give you no pain. La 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 la. After 2 days in the desert sun, my skin began to turn red. After 3 days in the desert fun, I was looking at a riverbed. And the story it told of a river that flowed made me sad to think it was dead. You see, I've been through the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can't remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. La, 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 After 9 days, I let the horse run free, 'cause the desert had turned to sea. There were plants and birds and rocks and things. There was sand and hills and rain. The ocean is a desert with its life underground and a perfect disguise above. Under the cities lies a heart made of brown, but the humans will give no love. You see, I've been through the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can't remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. La, la, la.